Joo, sori kun mä oon pitänyt pitkää videotaukoa. Nyt mä varmaan alan tekemään näitä videoita. Sori, mun kännykäs on tosi huono kamera. Niitä näkyy vähän huonosti. Mä ajattelin tehdä videon. En oo tehnyt muistaakseni video. Joo, mä sain uuden petsin. Ota. Se on tällainen bokseri. Siinä on magneetti. Tää oli vähän oudosti tehty, niin mä vähän muokkasin tota. Tuossa on tolleen vähän paremmin nyt. Toikin on varmaan vähän muokattu. Ja tot kuonona vähän. Siinä ei ole juuri kulumia, paitsi ehkä tossa vähän, tai sit se on niinku kynslokkaa, en mä tiedä. Joo. Eli semmoista, mut laittakaa kommenttia, jos haluatte nähdä enemmän videoita. Ja laittakaa sinne myös noita videoehdotuksia, minkälaisia videoita mä voisin tehdä. Ja menkää ja tilatkaa Vaneri-Koala. Se on mun toinen kanava. Okei, moi!